Asiantuntijat ovat olleet yksimielisiä siinä suhteen, että jopa tämä hallituksen muutettu lakiluonnos ei ratkaise niitä epäkohtia ja ongelmia, jotka tässä hallituksen ajamassa mallissa on ollut. Eli edelleen ei saada sujuvampia hoitoketjuja, vaan saada järjestelmä, jossa vastuu pirstaloitetaan, hajautetaan niin julkisille kuin yksityisille voittoa tavoitteleville tahoille. Me saadaan järjestelmä, joka maksaa enemmän kuin nykyinen, mutta joka siitä huolimatta ei lisää kansalaisten tasa-arvoa ja kansalaisten yhdenvertaista pääsyä sosiaali- ja terveydenhuollon piiriin. Vasemmistoliitto jatkaa tämän kevään aikana kampanjointia oikeudenmukaisen sote-uudistuksen puolesta. Allekirjoita vetoomus ja tule mukaan kampanjaan.